Siinä on nyt tota halogeeni vasemmalla ja ledi oikealla. Tässä on se palannut H7. Kyllä se on aika. Kyllä se on nyt. On poka valoa. No niin, siis Mubeks tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa meillä on aiheena auton valot. Ja tällä kertaa kyseessä meikäläisen Passat P8 vuosimallia 16. Alkuperäiset halogen valot, toinen niistä ei edes pala, noista lyhyistä. Ja tämä video on toteutettu yhteistyössä Valosturen kanssa. Ja mä oon saanut heiltä nämä tuotteet niin kuin periaatteessa näkyvyyttä vastaan. Eli tällä hetkellä näyttää niin kuin tältä. Pihalla nyt tällä hetkellä palaa siis vain vasemman puolen lyhyt ja toki siinä nyt on parkkia ja vilkkoja tänne niin kuin periaatteessa ihan siis ajovalot nyt päällä. Laitetaan pitkillä näkee ja sivuille ei oikein hyvin. On valotilanne ja täällä tosiaan palaa valokojetaulus, että siellä ei pala yksi tai toinen ajopaloista. Ja mä sain muun muassa Purelux G20 H7 ledit. Sitten mulla on autollinen H9 ledi ja sitten Pureluxilta valopaneelia. Ja sitten langattomat trailerivalot, eli langattomat peräkärryn valot. Tehdään se asennushomma nyt sillä lailla, että asennetaan nyt ensin tälle puolelle, missä ei toimi H7, eli on rikkinäinen, niin vaihdetaan siihen ledi H7, niin me voidaan verrata alkuperäiseen Pureluxin G20. Siinä on nyt halogeeni vasemmalla ja ledi oikealla. Ei se ainakaan on tasainen toi, että valokuvio on niinku hyvä. Ja on se paljon kirkkaampi. Ensinnäkin nyt on oikeallakin puolella valo. Se oli siis se halogeeni tosiaan. Siellä oli lanka palannut. Vaihdetaan toi toinenkin. Aika helppo, mutta siihen sitten toisen puolen sitä kumia siihen niinku ei mahdu niinku laittamaan. Se vie niin paljon tilaa toi se ledin se homma. Mutta se ei haittaa tossa tapauksessa silti kuitenkaan. En aika usko. Toki se voi pikkasen heikentää valon ikää, en tiedä, mutta ensinnäkään noin nyt ei ole silleen kuitenkaan hirveän kalliita. Yksittäinen tommonen. Toi autollinen, vai mikä tää oli, H9, niin eihän se sovi ton tilalle. No, siellä vähän näkyy toi paikka, mihinkä se pitäisi mennä, mutta se ei mahdu. Tää on liian... Toi on semmonen niinku liian mohlu. Niinku näette, niin en siinä saa kuin kipiää tuossa hommassa, että ei se mahdu, niin ei se mahdu. No, ei se nyt ole niin väliä. Tärkeimpi oli just se toi, että saatiin noi lyhyet halogeenit ja sitten laitetaan siihen se valopaneeli. Tehdään se vähän asennuksen tilannepäivitystä. Mä keksin, että mähän voin pienentää noita jäähdytyssiiliä. Ne on kuitenkin pitkät valot ja Suomessa nyt ei ole kovin kuuma, että ne nyt ei tarvi olla niin jäätävät noi jäähdytyssiilit. Niin mä oon niitä vähän hionui ja täällä sitten lisävalon asennuksesta sen verran, jotta ei oikein osannut päättää millään, eikä vieläkään ole ihan varma, että onko tämä oikea päätös, mutta rekisterikilven alle tuohon tulee sitten paneeli. Täällä ollaan katsottu, mistä saadaan heräteen ja sitten tosiaan niitä H9 pitää sinne sovittaa ja tuossa on ne alkuperäiset H9. Homma on jo niin pitkällä, että on kiinnitetty ja testattu, toi toimii. Tuo lisävalo, valopaneeli, sehän on Purelux Black Boost C820, eli se on kaarevamalli, paremmin noita pientareita, 82 senttiä, 820 milliä tulee siitä. Ja mä vielä laitan sinne lisätuennot vanhoilta lisävalopaneelilta, mitä on, ja muutenkin se nyt seuraava homma on. Mä laitan tätä ovea vähän kiinni ja
koitetaan laittaa se samalle korkeudelle, kun auton omat pitkät näyttää, niin säädetään toi niin kuin siinä samalle korkeudelle. Ja sitten kaikki kiristykset ja homma oli siinä. Johdotukset oli aika kova homma laittaa. Johtohan menee tuolta tonne. Ja tästä tätä etuselkä pois. Ja sitten mä vähän viilalla tein sinne paremmin rakoon. Se johto pahtuu sieltä tulemaan. Sitten se tulee tuolta mutkan kautta. Menee, tämän näkee vähän huonosti. Laitaisi lisää valoa meille. Ja siinä on kautta johtoviidakko. Siinä on 50 amperin sulake tässä johtosarjassa. Tuonne menee plussa. Tässä on auton takana, mutta tuosta saa plussa otettua. Ja tuolta tulee maa. Ja rosvoliittimellä herätet tuolta. Homma rokkaa sillä. Ja tosiaan sitten se on H9 tuolla alla on ledit. H7 ja H9 ja H7. Eli hyvä siitä tulee kyllä, vaikka itse sanon, kaikki on valmista, niin otetaan tuossa pois. Otin meille tähän luonnonvaloa ja käännetään mikrofonia, otetaan oikein äänien kanssa. Tää nyt kyllä vähän sataa, mutta pystytte kuulemaan myös sateen ääntä. No niin, koitetaan. Ai että. Siinä on tosiaan toi hyvinkin iskun kestävä polykarbonaattipinta ja ei pitäisi oikein lumeen ja jää niinkään tarttua, kun se on niinku tasainen ja se on mun mielestä aika hyvin lämpenikin, no 300 wattia. Kädelle oli vähän lämpöä. Ne ledikkään ei sieltä paista silleen suoraan, kun ne on tuolla alla heijastimien kautta. Silleen, periaatteessa ei heijasta niin hirveästi kuitenkaan silmiinkään. Tältä se nyt näyttää konepelti kiinni ja valo ei ole päällä. Siitä tuli ehkä vähän niin kiukkuisemman näköinen semmonen. Veikkaan, että edellisessä testissäkin mulla oli nämä kamerasäädöt, mutta siinä on nyt H7 ledit. Lyhyet, eli nyt palaa tosiaan kumpikin puoli ja mun mielestä näkyy tosi pitkälle ja laajalle, yllättävänkin siis kyllä niin kuin lyhyiksi. Laitetaan pitkät. Se on ehkä vähän turhan alhaat vielä tällä hetkellä toi valopaneeli, mutta näkee ainakin ton maankin tosi hyvin ja mikä näkyy sinne. Sinne pitkälle asti. Nyt on vähän huonommin näköä, koska siellä on niin tosi paljon vettä, että on vähän eri keli kuin viimeksi, että nyt on niin vetistä, että mä oon kyllä oikein otollinen keli kyllä niin kuin hyville valoille, että ne on oikeasti tärkeitä. Ja näkee tosiaan tosi laajalle, eli pientareet just niin, kun se on leveä paneeli ja kaareva, niin näkee kyllä niin kuin pientareetkin tosi hyvin. Ja loppupeleissä silti, tai on mun mielestä liian dramaattinen, kun on H7kin noin omakin niin kuin ledeinä, niin halogeenin sijaan, niin ne on kyllä paljon tehokkaampi kuin ne halogeenit, ja ei ole niin dramaattinen silti toi pudotus. Se on mun mielestä aika tärkeä loppupeleissä, ettei ole silleen, että joutuu pitkiltä aina pudottamaan, ja sen jälkeen kun pudottaa pitkiltä, niin ei näe enää yhtään mitään. Niin se on mun mielestä tärkeää, että niillä lyhyilläkin näkee jotain. No niin, nyt on kohdistettu, se on ehkä melkein jopa hitusen ylöspäin, tai onkin hitusen ylöspäin se paneeli, ja nyt on niinku homma hallus. Nyt näkee niinku tosi kauas tonne näkee. Mä en tiedä, siihen nyt ei. Elikkä tehdään nyt vertailu. Laitetaan pitkät päälle edellisille. Ja nyt. Mä nyt en tiedä kuinka hyvin se näkyy, mutta tuolla kuitenkin näkyy jopa tonne pellolle pitkälle ja tosiaan leviätti näkee näin niinku. On kyllä niinku päivätuloa. Kyllä näkee niinku tosi hyvin. Mutta mennään. Vähän katsomaan tätä, niin kyllä se on aika. Kyllä se on nyt. On poka valoa. Se näyttää ja se on kyllä tosi alhaalla se
se valo siinä, mutta se on silti yllättävän hyvä. Pitkän päällä mä nyt oon tuolla niinku ajanut, niin jo mä en oo muuten vielä ruuvannut sitä kiinni, mutta se kinnaa kuitenkin tonne, että se on tosi hyvin tuettu, että sitä, se ei niinku heilu. Et mulla on tuolla tosiaan noi tuennat, heijastetaan tuosta valoa sinne, mutta joo. Tosiaan, Purelux, toi lyhyet on Purelux G20 ledi. Sitten H9, ja se oli silloin iso möllykkä, Pureluxilla ei oo H9 ledinä. H4 ja H7 löytyy ainakin. Mutta H9 on sitten autollinen kanssaa kuitenkin sieltä Valostorelta. Ja toi valopaneeli on Purelux Black Boost C820. Voin suositella. Mutta se on melkein niin leveä. Se on, onneksi sopii kuitenkin, niin ettei se nyt ole sille aivan liian leviä, mutta ei yhtään leviämpi tuohon, niin semmonen metrinen, niin näyttäisi kyllä jo melkein hassulta. Ainakin se laittaisi tonne katolle. Löytyykö teikäläiseltä käytössä, onko menopeleissä lisävaloja, kuinka laitettu, onko vaihdettu halogeeneja ledeihin tai xenoneita on toki myöskin, mutta joo, tosiaan ei ainakaan, no pitkistä en tiedä, enkä sen pitkät nyt ei niin paljon haittaa, jos se valokuvio nyt on enemmän perseellänsä, voisi sanoa näin, mutta noi lyhyet on aika tärkeä, että ne on oikeasti hyvät, ne on oikeasti ihan rehellisesti noin Pureluxin, nämä valot on tosi hyviä, ja niin kuin mäkin tiedän kuitenkin valoista yhtä sun toista, että videokuvauksessa valot on tärkeät, niin nämä on niin kuin värisävöltänsäkin ja näin, niin kuin, nämä on mukavan puhtaan väriset. Nämä ei ole silleen niin kuin liian siniset, ei ole liian kylmät. Ja nämä on kyllä just sopiva värikin ja kaikkia. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin meitä kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Kiitoksia, kun olet katsonut tämän videon. Kiitos Valostorelle yhteistyömahdollisuudesta. Me nähdään ensi videossa ja missäkin nähdäänkään. Se olisi moikka, moi, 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 piu, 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 piu.